Et tiedäkseni, mä, se ei oikeesti jahda mua edes. Sori Arttu, sä olit niin hyvä targettisi. Vittu. Mitä pahaa tein? Kato, sä olit tätä. Kato, tätä. Siis tää, Arttu, tää on, tää on imposteri. Tää on katsotaan. Kuka miettii? Miettiis joku kylmys? Kuka miettii? Kuka miettii? Mitä vittua? Mitä täällä tapahtuu?